No olin lähdössä todellakin 5. päivä joulukuuta Espanjaan talveksi ja menin sitten ensimmäisen kerran uuden vuoden aattona tansseihin ja tapasin siellä näin miehen, joka tanssi tavattoman hyvin. Ja hän tanssitti yhden orkesterissa olevan miehen vaimoa koko illan. Se oli niin kuin tämmöinen kohteliaisuus ja hän ei muita hakenut, niin ajattelin hengessäni, kun itse olen ollut kova tanssimaan, että kerran haet minuakin. Ja sitten tammikuun 20. päivä satuin samaan paikkaan, missä hän tuli ovesta sisään ja kävi, kun hän oli absolutisti, niin hän kävi baarissa ottamassa mehua ja käveli mun ohitsen ja seurasin häntä, että mihin hän istuu. Ja kun ensimmäinen kappale alkoi, kuulutettiin, että täällä on naisten haku. Siitä paikasta tempasin itteni ylös ja lähdin hakemaan häntä. Me oltiin 2-3 askelta tanssittu. Hän sanoi, että koska sä oot tullut? Niin mä kerroin, että silloin ja silloin. Niin hän sanoi, että hän lähti silloin Suomeen. Mä sanoin, joo mä tiedän. Mä olen seurannut vähän sua. Ja hän sanoi, että koska sä lähdet pois? Mä sanoin, maaliskuun 18. Jää tänne, tanssitaan yhdessä. Ja siitä illasta lähtien me tanssimme yhdessä 5 vuotta 4 kuukautta, kunnes hän kuoli syöpään. Siis se oli niin tulista rakkautta, että mä kävin välillä Suomessa 3 viikkoa. Mä sain 48 rakkauskirjettä sinä aikana. Niitä tuli 2 päivässä muun muassa. Ja se oli siis niin tulista, että siinä melkein vaatteet kärsi.